Presidentin John F. Kennedyn murhasta on kulunut 40 vuotta. Tapaus oli viime vuosisadan suurin murhamysteeri, joka edelleen herättää keskustelua. Nyt nähtävä amerikkalaisdokumentti paneutuu Kennedyn tapaukseen virallisen tutkimuksen salamurhasta laatineen Warrenin komission näkökulmasta. Ja tämän illan ykkösdokumentissa 21.15 tarkastellaan maailmaa Jacqueline Kennedyn silmin. Toinen marraskuuta 1963 presidentti John Fitzgerald Kennedy vaimoineen saapui Dallasiin, Texasiin. Kennedyn elämä päättyi salamurhaajan luoteihin vain pari kuukautta ennen seuraavia presidentin vaaleja. 10 kuukautta myöhemmin presidentti Lyndon Johnsonille esiteltiin virallisen salamurhatutkinnan tulokset. Tutkintakomissioon kuului 7 arvostettua jäsentä ja sen johdossa oli korkeimman oikeuden presidentti Earl Warren. Komission työstä tuli yksi historian kiistellyimmistä rikostutkinnoista. The commission unanimously decided that we as a commission found no evidence of a conspiracy, foreign or domestic. The more a case is investigated, the fewer doubts remain as to exactly what happened. In this case, it's been just the opposite. I say this as a defense lawyer. This is one of the most dead, cold murder cases I have ever seen. The commission believes that the same bullet that hit Kennedy hit Connally. Well, I don't believe it. I don't either. And so I couldn't sign it. And I said that Governor Connally testified directly to the contrary, and I'm not going to approve of that. Clearly, had the Warren Commission known what Bobby Kennedy knew about what was going on behind the scenes, I think they would have looked at this case entirely differently. If they were created to confuse us and to undermine our confidence, they succeeded brilliantly. The commission report is a solid collection of facts. And our judgment as a commission was a good one. I think the members of the Warren Commission were all honest men. I think the lawyers that worked for them were honest men. It was their mission that was corrupt. Miten Warrenin komission työtä pitäisi arvioida? Oliko se aito yritys selvittää vuosisadan rikos vai osa taidokasta huijausta? Now turning on to Elm Street, and it will be only a matter of minutes before he arrives at the street mark. It appears as though something has happened in the motorcade route. Something, I repeat, has happened in the motorcade route. Parkland Hospital, there has been a shooting. Parkland Hospital has been advised to stand by for a severe gunshot wound. Presidentti Kennedyn murhan tutkinta alkoi heti surmanlaukausten jälkeen. Saattueessa mukana olleet poliisit kokoontuivat nopeasti Dealey Plaza-aukiolla. Poliisit tutkivat paikallisen koulun 7-kerroksisen kirjavarastorakennuksen, jonka 6. kerroksesta kirjalaatikoiden välistä löytyi kivääri. Vajaan tunnin kuluttua siitä, kun presidentti oli todettu kuolleeksi, Dallasin poliisi oli pidättänyt epäillyn, 24-vuotiaan Lee Harvey Oswaldin, entisen merijalkaväen sotilaan, joka oli oleskellut pitkiä aikoja Neuvostoliitossa. These people have given me a hearing without legal representation or anything. Did you shoot the president? I didn't shoot anybody, no sir. Ilta myöhällä 22. marraskuuta poliisi esitteli Oswaldia tiedotusvälineille. Tämä dallasilaisen televisioaseman kuvaama versio tilaisuudesta löytyy joitakin vuosia sitten Yhdysvaltain kansallisarkistosta. Questioned by a judge, however, I protested at that time that I was not allowed legal representation during that very short and sweet hearing. I really don't know what the situation is about. Nobody has told me anything except that I'm accused of
of murdering a policeman. I know nothing more than that, and I do request someone to come forward to give me a legal assistance. Did you kill the president? No, I have not been charged with that. In fact, nobody has said that to me yet. The first thing I heard about was when the newspaper reporters in the hall asked me that question. Oswald kiisti tiukasti syyllisyytensä, mutta aihetodisteita häntä vastaan alkoi kertyä. Sitten 24. marraskuuta salamurhaajaksi epäilty vaiennettiin pysyvästi. There is Leon. He's been shot. He's been shot. Lee Oswald has been shot. Dallasin piirisyyttäjän Henry Wadein mielestä Oswaldin kuolema merkitsi tutkinnan päättymistä. I would say that without any doubt he's the killer. The law says beyond a reasonable doubt and to a moral certainty, which I am. There's no question that he was the killer of President Kennedy. That case is closed in your mind. As far as Oswald's concerned. Suuren yleisön ja presidentti Johnsonin mielestä tutkinta oli kaikkea muuta kuin loppuun käsitelty. Oswaldin ilmeiset kommunistiyhteydet kiihdyttivät huhuja Neuvostoliiton tai Kuuban salahankkeesta. Presidentti Johnson joutui todelliseen tulikokeeseen. Oli vältettävä ydinsota. You have to remember that this happened at the height of the Cold War and that the forces of both sides, both the Soviet Union and the United States, went on to a heightened stage of alert. This was a very frightening and dangerous time, just a year after the Cuban Missile Crisis. And President Johnson saw his priority as putting a stop to the rumors to defuse the situation. Valtionjohto ymmärsi, että oli ryhdyttävä ripeisiin ja päättäväisiin toimiin yhdysvaltalaisten ja koko maailman pelkojen hälventämiseksi. John F. Kennedyn hautajaispäivänä 25. marraskuuta apulaisoikeuskansleri Nicholas Katzenbach kirjoitti presidentin neuvonantajalle Bill Moyersille. Kansa on saatava vakuuttuneeksi Oswaldin syyllisyydestä ja siitä, ettei hänellä ollut rikostovereita. Spekulointi Oswaldin motiiveista on saatava loppumaan. And what Katzenbach and those who were acting with him decided was that it was more important to get on with the business of running the government and to quash these rumors than it was to find the truth or to tell the American public what the truth was. Katzenbach esitti, että presidentti nimittäisi komission tutkimaan salamurhaa, mutta Johnsonin mielestä oli parempi, että tutkinta hoidettaisiin teksasilaisvoimin. Hän ei katsonut hyvällä Washingtonin jenkkikeinottelijoita. Sekä kongressin edustajainhuone että senaatti ehtivät esittää oman komissionsa perustamista. Oli mahdollista, että kilpailevat tutkinnat päätyisivät erilaisiin loppupäätelmiin, ja Johnson ymmärsi, että salaliittohuhut voitaisiin vaientaa vain, jos hän itse nimittäisi tutkintakomission. Huolella valitun ryhmän johtoon presidentti nimitti miehen, jonka uskoi takaavan komission uskottavuuden, korkeimman oikeuden presidentin Earl Warrenin. Warrenia pidettiin yleisesti oikeuden ruumiillistumana. Virkakaudellaan hän oli ohjannut korkeimman oikeuden merkittäviin päätöksiin kansalaisoikeus- ja yksilönvapausasioissa. Warrenilla oli myös pariaajansa. Etelän vanhoilliset vastustivat hänen liberaaleja näkemyksiään ja jotkut jopa pitivät häntä kommunistina. 29. marraskuuta, viikko salamurhan jälkeen, Johnson lähetti Katzenbachin ja oikeuskanslerin avustajan Archibald Coxin tarjoamaan Warrenille komission puheenjohtajuutta. Warren kieltäytyi kohteliaasti. Warren didn't want to take on this job. He thought it was a no-win situation. He was opposed in principle to Supreme Court justices engaging in extrajudicial activities while they were still in office. There was the example of Robert Jackson leaving the court temporarily to prosecute the Nuremberg trials. Warren had read a book on the subject and felt very strongly that Jackson should not have done it. Lyndon Johnson oli kuitenkin mies, joka ei hevin antanut periksi. Samana iltapäivänä hän kutsui Warrenin virkahuoneeseensa. And before Warren can open his mouth, Johnson says, "And Mr. Chief Justice, I'm not going to let you say no to me on this issue. You remember that you put on your uniform for your country one time before and served your country. I'm asking you to put on your uniform again."
Johnson vetosi myös ydinsodan mahdollisuuteen. Myöhemmin hän selosti tapaamista puhelimessa senaattori Thomas Kutchellille. People charging Khrushchev killed Kennedy and Castro killed Kennedy and everybody else killed Kennedy. Khrushchev moved on us. He could kill 39 million in an hour. Tears just came in his eyes. He never saw anything like it. He said, I can't say no. Komission muut jäsenet Johnson valitsi poliittisen tasapuolisuuden mukaan. Kaksi senaattoria, georgialainen demokraatti Richard Russell ja kentakilainen republikaani John Sherman Cooper. Kaksi edustajainhuoneen jäsentää, republikaani Gerald Ford Michiganista ja demokraatti Hale Boggs Louisianasta. Entinen CIA:n johtaja Allen Dulles sekä entinen Maailmanpankin pääjohtaja John J. McCloy. Johnsonille tärkeä henkilö oli Russell, hänen vanha ystävänsä ja neuvonantajansa senaatista. He knew that Russell represented the South and that the commission would be seen as being very balanced if it had both Earl Warren on it, who was the darling, although he was a Republican, he was the darling of the liberals, and Richard Russell, who was a Democrat and the darling of conservatives. Russell oli vaikutusvaltaisen puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, eikä hänellä juuri ollut aikaa komissiotyöhön. Vielä vähemmän häntä kiinnosti yhteistyö Warrenin kanssa. He hated anybody in federal government. He hated or personally disliked Earl Warren, stemming mostly from the, you know, the Brown versus Board of Education decision and the reapportionment decisions, which gave one man one vote in the South. Johnson yritti turhaan taivutella Russellia. Lopulta Johnson pakotti hänet mukaan julkistamalla tiedon, että hänet oli valittu komissioon. It's already done. It's been announced, Hale. You mean you've given it? Yes, sir. I mean, I gave it. I gave the announcement. It's already in the papers, and you on it. You're my man on that commission, and you're going to do it. And don't tell me what you can do and what you can't, because I can't arrest you, and I'm not going to put the FBI on you, but you're goddamn sure going to serve, I'll tell you that. Myöhemmin samana iltana Lyndon Johnson antoi määräyksen numero 11130, jolla hän muodollisesti nimitti presidentti Kennedyn salamurhan tutkintakomission. Oma elämäkerrassaan Johnson kirjoitti. Warrenin komissio syntyi, koska vallalla oli epäilyjä ja kansakunnalla oli tarve tietää totuus. Komissio kokoontui ensimmäisen kerran kansallisarkiston kokoushuoneessa joulukuun 5.1963. Tuolloin komission tehtävänä uskottiin olevan vain FBI:n tekemän raportin arviointi. Tämä lähestymistapa sopi jäsenille, joista useimmilla oli muitakin aikaa vieviä velvoitteita. I don't think that anybody on the commission thought it was going to be anything other than a short-term, temporary investigation where the commission's role would largely be symbolic. There wasn't even the concept of hearing witnesses at first. If you go to the first minutes of the first organizational meeting, Russell and Warren don't want to call witnesses because, you know, that indicates a much longer, deeper investigation per se. Komissio päätti palkata lainopillisen neuvonantajan valvomaan työtään. Tehtävään valittiin J. Lee Rankin, 56-vuotias asianajaja, joka oli toiminut varaoikeuskanslerina Eisenhowerin hallinnossa. Warren tarjosi paikkaa Rankinille luvaten, ettei tehtävä veisi 3 kuukautta kauempaa. Rankin otti tehtävän vastaan. The Chief Justice asked that the staff be obtained as early as possible and that the work progress as rapidly as possible. In the interests of informing the people and anyone throughout the world as to what really happened. People started out thinking of it as a simple case, the FBI and the commission, Chief Justice Warren. But if you just look at the trail of the physical evidence, if you look at Lee Harvey Oswald, it was from their perspective the kind of case that people got convicted on all the time, no problem. But it clearly wasn't that kind of case as you got into it. Varsin pian rikos osoittautui yllättävän mutkikkaaksi. Jo joulukuun 9. valmistui FBI:n oma 5-osainen tutkintaraportti. Päältä katsoen se oli vaikuttava, mutta sisältö nosti esiin uusia kysymyksiä. The December 9th report was totally inadequate. It
really didn't deal with the crime at all. It was a political statement about Oswald's background and motives and so forth. Raportissaan FBI totesi Lee Harvey Oswaldin toimineen yksin ja ampuneen 3 laukausta kirjavaraston 6. kerroksen ikkunasta. Laukauksista 2 osui presidentti Kennedyin ja 1 haavoitti Texasin kuvernööriä John Connallia. Selvitys jätti auki monta ampumiseen liittyvää keskeistä kysymystä. Kokouksessaan 16. joulukuuta komissio arvioi sitä kriittisesti. Boggs. Siinä ei sanota mitään kuvernööri Connallista. Cooper. Eikä siitä löytyykö hänestä luoteja. McCloy. En ymmärrä yhtään tätä luotiasiaa. Warren. Se on täysin keskeneräinen. Boggs. FBI:n raportti herättää tukuttain kysymyksiä. It was clear, I think, immediately that the FBI report would not suffice as a final report, that there was no way they could just sign off on that, do a little supplemental investigation and close up shop. FBI:n johtaja J. Edgar Hoover toivoi komission panevan pisteen tutkinnalle. I had a funny relationship with the FBI. The FBI, of course, was very hostile to the idea of any outside review of its work, as you would expect, whether or not they had something to hide. Hoover arveli komission etsivän vain syntipukkia ja pelkäsi liittovaltion poliisin joutuvan huonoon valoon, mikäli osoittautuisi, ettei se ollut kyennyt paljastamaan salaliittoa. After they decided that Oswald acted alone, most of the rest of the investigation was designed to support that judgment and thus refute conspiracy allegations. FBI:n rajoittuneella näkemyksellä oli ilmeisiä jälkivaikutuksia. David Slauson toimi Warrenin komission lainopillisena avustajana. Well, if the FBI was dragging its feet, so to speak, and looking for a conspiracy, yes, of course, that would have hindered our efforts because they were not our investigatory arm in the sense that they were our only investigatory arm, but they clearly were a very important one. FBI:n pyrkimys kiirehtiä päätöstä sai pian synkempiä sävyjä. 22. tammikuuta Texasin kruunun juristi Wagoner Carr soitti J. Lee Rankinille ja kertoi Dallasissa kiertävästä huhusta, jonka mukaan Lee Harvey Oswald olisi ollut FBI:n tietolähde. Komissio tyrmistyi. They held an emergency meeting beginning after 5 on January 22nd. And at that point, they expressed just how terrified they were of the FBI. And they expressed their fear that if this was believed, nobody would ever believe that there hadn't been a conspiracy. Rankin, jos tämä on totta, ihmiset arvelevat, että murhan takana oli salaliitto, eikä komissio voi mitenkään näitä epäilyjä hälventää. Boggs. Seuraamukset olisivat uskomattomat. En edes tahtoisi tätä kirjattavan muistiin. Dulles. Aivan, pöytäkirja pitäisi hävittää. Warren. Paitsi että me sovimme, että kokouksista pidetään pöytäkirjaa. 2 päivää myöhemmin Wagoner Carr ja Dallasin piirisyyttäjä Henry Wade lensivät Washingtoniin ja tapasivat salaa Warrenin ja Rankinin. He kertoivat huhun yksityiskohtia, joista osa sopi yhteen FBI:n tunnettujen toimien kanssa. 27. tammikuuta komissio kokoontui jälleen. Boggs, meidän on tehtävä kaikkemme totuuden selvittämiseksi. Muutoin me teemme karhun palveluksen maallemme. Entinen CIA:n johtaja Allen Dulles totesi kuitenkin yksikantaan, että totuuden selvittäminen oli käytännössä mahdotonta. Hän järkytti muita jäseniä paljastamalla, että FBI, kuten myös CIA, vannoisi ennemmin väärän valan kuin myöntäisi palkanneensa Oswaldin. Boggs, tokihan Oswaldin värvääjä tietäisi. Dulles, tietäisi, mutta ei kertoisi. Warren, ei edes valan velvoittamana. Dulles, hän ei saisi kertoa. The implication of Dulles' remark is that it's not worth the effort to try and determine whether or not Oswald was an informant because
the commission wasn't going to be told the truth anyway. Osa komission jäsenistä vaati huhun puolueetonta tutkintaa, mutta tämäkin vaihtoehto hylättiin. I suspect the reason is simply that they were afraid to do so. Hoover was enormously powerful. Their own executive session records indicate that they were afraid of Hoover and that they thought that Hoover would view such an attempt as an investigation of him. Komissio oli lähes täysin riippuvainen FBI:n tutkimustuloksista eikä sillä ollut varaa suututtaa Hooveria. What the Warren Commission could do when it was faced with a suggestion that Oswald may have been an FBI informant was to ask who? The FBI to investigate it. It was a bit like asking the Fox to investigate an alleged raid on the hen coop the previous night. The purpose was not finding out whether the rumor was true, but simply finding out or finding a way to dispose of the rumor. The problem with that is, you know, rumors are false, but also rumors are true. Oliko Oswaldilla ja FBI:llä salainen yhteys? Vielä 40 vuoden jälkeen asiasta kiistellään yhä. Those rumors were strictly rumors. They were not predicated on any factual evidence. I think there's hard evidence that supports the idea that Oswald was an informant for the FBI. Turvallisuuspalvelu NSA:n entinen tutkija John Newman on kirjoittanut laajasti Oswaldin epäillyistä tiedusteluyhteyksistä. There were three times that Oswald was interviewed by the FBI after his return from Russia in 1962. The one that's most interesting happened in the summer of 1963 when Oswald was arrested after engaging in a fisticuffs right on the street corner with any Castro Cubans. Elokuun 9.63 Oswald oli pidätetty rauhan häirinnästä, kun hän oli jakanut Castroa tukevia lehtisiä New Orleansissa. At this point, when he was arrested in his jail cell, he requested to be interviewed by an FBI agent in order to give them information on the Fair Play for Cuba Committee. Now, if that isn't informing, I don't know what is. During my own investigations, not so long ago, I tracked down a real FBI informant, and we know he was an FBI informant from the files. And he said that he knew from his life as an informant in New Orleans that Oswald had indeed been working with the FBI. Moinen yhteys, mikäli se piti paikkansa, saattoi merkitä monta asiaa. Olisiko FBI voinut sekaantua salamurhaan? Were involved in the assassination, it suggests they were covering their tails, that somebody might grab hold of it and say, oh, you guys weren't doing your job. FBI:n osallisuudesta John F. Kennedyn murhaan ei ole varteenotettavaa näyttöä. Komission uskottavuutta kalvaa kuitenkin se, ettei se kyennyt tekemään selkoa huhun todenperäisyydestä. Alkuvuodesta 1964 Warrenin komissio perusti toimistonsa sotaveteraaniviraston rakennukseen Washingtoniin. 20. tammikuuta Earl Warren piti puheen toimiston henkilökunnalle. Me kaikki pyrimme tekemään työmme nopeasti, mutta vielä tärkeämpää on se, että se tehdään kunnolla. Totuus on ainoa päämiehemme. No, truth was not the Warren Commission's only client. The national security apparatus was the other unseen client of the Warren Commission. The national security agencies and the interests that had to be protected around that were also the client. And their interests were at least equal to the truth. Kun Kuuban kapinallisjohtaja Fidel Castro oli kaapannut vallan uuden vuoden päivänä 59, se oli nostattanut riemua sekä Havannassa että Washingtonissa. Yhdysvalloille Castro oli mies, joka voisi luotsata maansa vapauteen ja demokratiaan. Castron kommunismisympatiat olivat kuitenkin tulleet pian ilmi ja vuosi vallankumouksen jälkeen Kuuban ja Yhdysvaltojen suhteet olivat taantuneet avoimen vihamielisiksi. Vuoden 1959 lopulla presidentti Eisenhower valtuutti CIA:n laatimaan salaisen suunnitelman Castron syrjäyttämiseksi.
17. huhtikuuta 1961 Castron vastaiset kuubalaississit, jotka CIA oli kouluttanut ja varustanut, nousivat maihin Sikojenlahdella. Maihin nousu yritys päättyi kuitenkin katastrofiin. Vaikka Kennedy peri operaation Eisenhowerilta, hän sanoi kantavansa täyden vastuun epäonnistumisesta. Kulissien takana syyllistä kuitenkin haettiin muualta. Kennedy uhkasi pilkkoa CIA:n pieniin osiin, koska se oli antanut harhaan johtavaa tietoa maihin nousun onnistumismahdollisuuksista. Castron vastaiset ryhmittymät puolestaan tunsivat tulleensa petetyiksi, kun Kennedy ei ollut suostunut tukemaan hyökkäystä ilma- ja merivoimin. Epäonnistumisesta huolimatta CIA jatkoi Castron syrjäyttämisyrityksiä. Sen uusi sabotaasiohjelma Operaatio Mungo sisälsi suunnitelman Kuuban johtajan murhaamiseksi. Tätä varten CIA oli värvännyt yllättävän kumppanin, mafian. The United States government contract to kill presidents of foreign countries using gangsters. Now, did the president of the United States know it? Did the Attorney General of the United States or Robert Kennedy know it? I do know that, in fact, Robert Kennedy found out about it, and he gave the CIA people unbelievable heat about dealing with mobsters that he's trying to lock up. CIA katkaisi yhteydet järjestäytyneeseen rikollisuuteen, mutta pyrki yhä tappamaan Castron. Syksyllä 1963 tiedustelupalvelu aloitti salaiset neuvottelut korkean tason kuubalaisupseerin kanssa, koodinimeltään Amlash, Castron eliminoimiseksi. Tästä suunnitelmasta, kuten aiemmistakaan Castron salamurhayrityksistä, ei kerrottu Warrenin komissiolle. Amlash plot came out. I don't think that the notion that the Warren Commission had really seriously investigated the crime could ever be credible again. That's not to say that the Warren Commission might not have gotten it right, but the fact that such events were going on at the same moment and the Warren Commission never knew about it meant that they were in no position to judge the facts that were in front of them. Saattoiko Kennedyn salamurha olla seurausta CIA:n yrityksistä murhata Castro? Is it possible that there was a blowback from our effort to kill Castro where Castro killed Kennedy? Well, self-defense is a justification for homicide. If we're trying to kill Castro, maybe Castro killed Kennedy in self-defense. Murhasuunnitelmat pysyivät visusti salassa aina 70-luvun puoliväliin asti. Vielä tänäkin päivänä komission alaiset työntekijät ovat tyrmistyneitä CIA:n kaksinaamaisuudesta. John Hart Ealy on entinen Stanfordin yliopiston oikeustieteellisen tiedekunnan dekaani. It's absolutely indefensible that the full commission and the staff weren't told about Operation Mongoose and the fact that Castro knew about it. I mean, that was obviously a relevant fact and it should not have been withheld. Jotkut komission jäsenet uskovat, että tieto Castron murhasuunnitelmista ei olisi ollut kovin merkityksellinen. Information would have changed the basic decisions of the commission in any way whatsoever. That was not really relevant to who pulled the trigger. The tragedy of the Warren Commission is they weren't given the opportunity in 63 to do the investigation in light of those plots. Would the answer, who did it, who was involved with doing it, have been different? We can't answer that question. Because it was not investigated in 1963. Kysymys olisi voinut tulla esiin, mikäli yksi komission jäsen olisi kertonut osallisuudestaan operaatio Mungoon. Alan Dulles oli CIA:n johtaja, kun ajatus Castron murhaamisesta syntyi. It was his idea and his plans beginning in December 1959 and continuing throughout 1960 and 61 till he was fired by Kennedy. He was in charge of all of it. Dulles kuitenkin vaikeni asiasta komissiossa. Entinen tiedustelujohtaja teki jopa parhaansa, että komissio saisi CIA:lta mahdollisimman vähän tietoja. It's clear that Dulles was orchestrating
you know, testimony of the CIA people and so forth. There's even a point where I think he had CIA people rehearse their testimony and coordinate with the FBI before they went in there, so they had a united front. I think Alan Dulles did what he did because he operated under a CIA mindset, which basically says you don't disclose what you don't have to disclose. I personally spent time with Alan Dulles. I personally escorted Alan Dulles in Dallas at the assassination scene. I personally asked him, is there anything that you can think of that we haven't come up with yet that might have some relevance on this as to why Oswald did what he did or if there was anyone else involved? He never told me. Dulles ei ollut ainoa tietojen salaaja. Jotkut uskovat myös oikeusministeri Robert Kennedyn sotkeutuneen Castron kaatamissuunnitelmiin. Bobby Kennedy did not want the plots against Castro to surface. The Warren Commission wrote him, Earl Warren wrote letters to Bobby. David Bellin tried to contact Bobby Kennedy and ask for any input that might help the commission. And he stalled them. He didn't answer them for the longest time. And when he did answer, he said, I don't know anything. Valehteliko Robert Kennedy komissiolle, koska pelkäsi olevansa osasyyllinen veljensä kuolemaan? Who could really answer that question is Robert Kennedy. The people that I know who have talked from time to time with Kennedy is that his public position was that he accepted the Warren Commission's report. His private position was he had deep suspicion that there was a plot, and he was worried about whether it was Castro or the mob. Miksei Robert Kennedy toiminut epäilyjensä pohjalta? Hänen kerrotaan olleen surun murtama. He was totally devastated. When I left the department and said goodbye to him, it was like talking to a person who was not even in the room. And to wonder now why he wasn't the vigorous prosecutor after his brother's death just ignores the fact that he was a human being whose role in life was radically changed by what happened in Dallas. FBI:n tavoin myös CIA vakuutti komissiolle, ettei sillä ollut yhteyksiä Lee Oswaldiin. Vuosien mittaan tutkijat ovat kuitenkin kyseenalaistaneet nämä väitteet. Etenkin Oswaldin matka Meksikon pääkaupunkiin syyskuussa 1963 on herättänyt keskeisiä ja kiusallisia kysymyksiä. The questions around Oswald's trip to Mexico City have not only never been answered, but they are now deeper than they ever were before. Oswald oli matkustanut Mehikoon tarkoituksenaan hankkia viisumi Kuubaan ja Neuvostoliittoon. Heti kaupunkiin tultuaan hän oli käynyt sekä Kuuban että Neuvostoliiton lähetystössä. Oswaldin liikkeitä oli kuitenkin seurattu hänen tietämättään. Lähetystöjen vastapäisessä talossa CIA:n agentit valvoivat tapahtumia. They were photographing, the CIA was photographing anyone who went in and out of the embassies, Cubans and Soviets. Yet no photograph has ever been identified or located. Välittömästi salamurhan jälkeen CIA julkaisi kuvia miehestä, jonka sanottiin olevan Oswald. Erheensä huomattuaan tiedustelupalvelu on väittänyt, että sen kamerat olivat Oswaldin käynnin aikaan olleet epäkunnossa. Edustajainhuoneen salamurhakomitean raportti vuodelta 1978 kertoo kuitenkin toista. The staff report did quote several former agency officers, and indeed I talked to one myself, who said that the CIA had obtained a surveillance photograph of Oswald at the Cuban consulate. Tiedustelupalvelu oli myös salakuunnellut Oswaldin puheluja lähetystöihin. CIA:n mukaan nauhat oli pyyhitty yli rutiinitoimena ennen Kennedyn salamurhaa. Tämäkin väite on kiistetty. Huhtikuussa 1964 Warrenin komission lakimiehet David Slauson ja William Coleman tapasivat CIA:n virkailijoita Mehikossa. We were told that we could, if we wanted to, listen to the actual tapes. So we know those tapes existed then at least. And the CIA has since consistently insisted that they did not exist as of any time shortly, even before rather, the assassination. That's simply not true. Ääninauhojen ja valokuvien puuttuminen on herättänyt epäilyjä siitä, että Oswald oli mukana CIA:n monimutkaisessa tiedusteluoperaatiossa. Does that mean that
there was an assassination plotted in Mexico City or the CIA was part of an assassination plot? No, it doesn't at all. I mean, and this is the box that the CIA is caught in, is that by failing to provide a coherent narrative of what was going on at the CIA station in Mexico during Oswald's visit, they throw suspicion on themselves and don't seem interested in dispelling it. Nyt 40 vuotta myöhemmin kysymykset Oswaldin ja CIA:n suhteesta jäävät mitä todennäköisimmin vaille vastausta. I didn't shoot anybody, sir. I haven't been told what I'm here for. We were unanimous that Lee Harvey Oswald committed the assassination. Secondly, the commission unanimously decided that we as a commission found no evidence of a conspiracy, foreign or domestic. Now, there has not been one scintilla of credible evidence since the commission finding that would undercut those two decisions. Näyttö Lee Harvey Oswaldia vastaan oli päältä katsoen vakuuttava. David Bellin vastasi pääasiassa todisteiden kokoamisesta komissiota varten. All of the bullets that were found at the assassination scene over at Parkland came from Oswald's rifle, which was found in the southeast corner sixth floor window of the Texas School Book Depository building. Cartridge cases by that window also came from Oswald's rifle, ballistically, absolutely. Tunnin kuluttua ampumisesta poliisi löysi kuudennen kerroksen kirjalaatikoiden välistä Mannlicher Carcano-kiväärin. FBI selvitti kiväärin ostopaikaksi chicagolaisen metsästystarvikeliikkeen. Käsiala-asiantuntijat päättelivät Oswaldin tilanneen kiväärin väärällä nimellä. Ase postitettiin hänen postilokeroonsa Dallasiin vuoden 1963 maaliskuussa. Marina Oswald todisti ottaneensa nämä kuvat miehestään kiväärin kanssa. Jotkut tutkijat ovat tosin epäilleet kuvien aitoutta. Scientifically, if you have the negative to a picture and you also have the camera in which it was taken, you can determine whether or not that picture was taken by that camera to the exclusion of all other cameras in the world. Scientifically, it was determined that that photograph came from Oswald's camera. Myös Oswaldin toiminta salamurhan jälkeen viittaa hänen syyllisyyteensä. Oswald was the only person, the only employee having access to the sixth floor, who was in the building at the time of the assassination and who left the building after the assassination. Oswald ajoi taksilla vuokra-asunnolleen, vaihtoi vaatteensa ja otti mukaansa revolverin. Hän poistui asunnosta yhdeltä iltapäivällä. 15 minuuttia tämän jälkeen poliisi konstaapeli J.D. Tippit ammuttiin Oak Cliffin esikaupungissa Dallasissa. Komissio päätteli, että konstaapeli oli yrittänyt pidättää Oswaldin, jolloin Oswald oli ampunut hänet. Näyttö ei kuitenkaan ollut aukoton. Arvostelijat ovat huomauttaneet, että vaikka Oswald kiistatta omisti varastosta löytyneen kiväärin, mikään ei todista, että juuri hän ampui presidentin. Cast enormous suspicion on Oswald. It does leave him looking guilty of something, but what it doesn't do is to put him behind a gun in the sixth floor window. On jopa epäilty, oliko Oswald lainkaan kuudennessa kerroksessa. Komission raportin mukaan oletettu salamurhaaja Oswald nähtiin viimeisen kerran kuudennessa kerroksessa työtovereidensä seurassa kello 11.55, 35 minuuttia ennen salamurhaa. Kun muut työntekijät menivät alakertaan lounaalle, Oswald jäi yksin ylös. Raportissa todetaan, ettei yhdenkään varastotyöntekijän tiedetä nähneen Oswaldia ennen kuin vasta ampumisen jälkeen. The commission had statements from several depository employees that they'd seen Oswald after 11:55. One of them, Eddie Piper, said that he'd seen Oswald around noon down on the first floor. And that Oswald had said to him that he was going up to the second floor lunchroom to have his lunch. Toisen varastotyöntekijän Carolyn Arnoldin havainto tuki Piperin kertomusta. I interviewed Carolyn Arnold in 1978. She said that what she clearly remembered
was that she had gone at around 12:15, maybe a little after, to the second floor lunchroom to get a drink of water. And she'd seen Oswald sitting there, apparently, having his lunch. Arnoldin havainnon ajankohta on merkityksellinen. Useat todistajat kertoivat nähneensä miehen, oletettavasti salamurhaajan, kuudennen kerroksen ikkunassa jo 11:55. Is if Carolyn Arnold's story is true that Oswald was in the lunchroom, it means not only did Oswald not pull the trigger, it means someone else did. Oswald oli nähty jälleen toisen kerroksen ruokailutilassa alle 1.5 minuuttia laukausten jälkeen. Sattuessa mukana ollut dallasilainen moottoripyöräpoliisi Marion Baker oli kiiruhtanut varastolle etsimään ampujaa. Juostessaan ylös portaita hän oli nähnyt vilaukselta Oswaldin ruokailutilassa. A lot of people wonder how Lee Harvey Oswald could have gotten down from that window to the second floor lunchroom where he was encountered by Dallas police officer Marion Baker. It didn't seem like there was enough time. Komissio rekonstruoi Oswaldin ja Bakerin liikkeet ja päätteli, että Oswald olisi ehtinyt ruokailutilaan pari sekuntia ennen poliisia. What's interesting about that whole incident is Oswald's demeanor. Officer Baker said that he rushed in with his gun drawn, told Oswald to turn around, and he turned and was as cool as a cucumber. Oswald didn't break a sweat. He wasn't nervous. He wasn't out of breath. His whole demeanor was normal, as if nothing had happened. And how do you explain that? I don't know. Joidenkin mielestä tärkein kysymys ei ole Oswaldin syyllisyys, vaan se, toimiko hän yksin. Number of witnesses who appeared to be credible, appeared to be very certain about what they were seeing and hearing, and who provided testimony about a possible gunman, particularly on the grassy knoll, a second gunman on the grassy knoll. Kuuluisa nurmikumpare sijaitsee koulukirjavaraston länsipuolella. Monen todistajan mukaan tällä mäen nyppylällä tapahtui jotain perin outoa. Right here was where S.M. Skinny Holland was standing. Holland was an old railroad guy. And he was standing here with a bunch of his friends from the railroad. They took this position because it was a great position to look at the motorcade. When the motorcade came down Elm Street, at the time of the shooting, they looked over towards the stockade fence and saw a puff of smoke come out from under the fence. Now, many people have said that that smoke was probably steam from a steam pipe, but that can't be the case because the steam pipe is clear over here. And they were pointing to a location about 15 feet down from the corner of the fence. Silminnäkijä Mary Moorman nappasi tämän Polaroid-kuvan samalla hetkellä, kun luoti iskeytyi presidentin päähän. Jotkut uskovat, että jokin näistä varjoista voi olla aidan takana seisova sala-ampuja. Rautatietyöläinen Lee Bowers oli töissä tässä ohjauskeskuksessa. Sieltä hän pystyi näkemään säleaidan takaisen alueen. Bowers told the commission that shortly before the shooting he'd seen two men standing near the fence. And that at the time of the shooting, something had caught his eye down at the fence. A flash of light or smoke or something that made him feel something out of the ordinary had happened there. Myös muut todistajat kertoivat poikkeavista tapahtumista. Dallasilainen konstaapeli Joe Marshall Smith oli juossut nurmikumpareelle. When he got up into the knoll, he smelled gun smoke. And he also encountered a man who presented what Smith said were Secret Service credentials. The problem is, the Secret Service didn't have anybody either in that area or on the ground anywhere in Dealey Plaza that day. So whoever this man was, and there's no doubt that this person existed, he wasn't who he says he was. Lopulta komissio hylkäsi kaikki nämä todistukset sillä perusteella, että nurmikumpareen ampujan olemassaolosta ei ollut konkreettista näyttöä. But if that were the test, of course, half of the convictions in this country would go out the window because they're based on eyewitness and ear witness testimony without physical corroboration to back up exactly what the witness saw.
Onko edestäpäin tulleesta laukauksesta näyttöä? Dallasilainen vaatevalmistaja Abraham Chapruder kuvasi presidentin saattuetta, kun se eteni pitkin Elm Streetia. About halfway down there, I heard a shot. And he slumped to the side, like this. Then I heard another shot or two, I couldn't say whether it was one or two. And I saw his head practically open up, all blood and everything. And I kept on shooting. Kaksi päivää salamurhan jälkeen aikakauslehti Life osti Chapruderin filmin. Sitä ei kuitenkaan esitetty julkisesti 12 vuoteen. Obvious thing you extract from the film is that the head moves backward and that suggests a shot from the right front. Ei ole tarkkaa tietoa siitä, miten Warrenin komissio suhtautui filmiin, sillä sen raportissa ei edes mainita Kennedyn pään heilahtamista taaksepäin osuman voimasta. Hard to understand whether they actually never noticed it or there was just some sort of psychological denial going on. Anybody trying to approach it from all possible directions would have to say, well, it sure looks like there's a shot from the front in the Zapruder film. How do we explain this? Jotkut komission työntekijöistä väittivät, etteivät olleet havainneet osumareaktiota ennen kuin arvostelijat olivat huomauttaneet siitä vuosia myöhemmin. Toiset myönsivät yllättyneensä filmin sisällöstä. I think I asked some questions and I can't remember, but I know everybody was a little bit puzzled, but everybody finally figured that the muscular reaction must have been the explanation. Reaktiolle on tarjottu monenlaisia selityksiä vuosien varrella. Kuitenkin näyttö presidentin päävammoista on parhaimmillaankin hämmentävää. Tohtori Robert McClelland näki ampumahaavat tuoreeltaan sairaalassa. Wounds are consistent, I think, not with the bullet having been fired from the sixth floor of the depository building from behind the president, but from somewhere around the grassy knoll or the triple underpass, somewhere in the front. Seeing that Zapruder film and noting the way the president was thrown backward violently to the left, and having seen that wound, I thought to myself, there's no way that that could have come from the sixth floor behind him. Entä presidentin muut ampumahaavat? Dealey Plazan tapahtumien rekonstruoinnin perusteella komissio teki kaikkein kiistanalaisimman päätelmänsä. The questions about the shooting itself, the forensic questions, haven't yet been answered, and they're never now likely to be, not least because of the lousy handling of the president's autopsy. At that point, Humes recognized for the first time that he had just performed the autopsy on the President of the United States, and neither he nor any of his associates had looked at one of the bullet wounds. Robert Kennedy and members of the Kennedy family wanted the autopsy photographs and x-rays excluded because they didn't want the public to see, as the last picture of President Kennedy being dead. Warren did view the autopsy photographs. He was the only member of the commission and the commission staff that did. He said in his memoirs that they were so gruesome that he couldn't sleep at night after looking at them. I think it's likely that there were two shooters in the plaza, and therefore it's more likely than not that Ruby killed the assassin as part of the overall plot. Russell and other members of the commission disagreed with the single bullet theory and were unwilling to sign a report which contained that theory. Here is a document that purports to be a summary of the final meeting of the Warren Commission. The problem is that it isn't consistent with the minutes that were taken at previous meetings. Senator Russell was aghast when I gave him the proof that there was no transcript of that session. He couldn't believe that such a thing could happen in this country, and of course he didn't think it would happen to him. And I think he never spoke to Lyndon Johnson after that another day of his life. Thank you.
Vaikka korkeimman oikeuden presidentti Warren ja muut komission jäsenet allekirjoittivat selvityksen, he eivät juuri olleet osallistuneet itse tutkintaan. Members of the commission themselves, as in part a board of directors overseeing the general direction of the work, and in part as a jury. Komission lainopillinen neuvonantaja J. Lee Rankin muodosti 16 juristin ryhmän käytännön tutkintatöitä varten. Mukaan otettiin monta kokenutta lakimiestä, mutta suurin osa työtaakasta jäi nuoremmille lakimiehille. Of them, in fact, only about 6 of them, who ranged in age from perhaps 29 to 32 years old, were doing the majority of the work. Ampumiseen liittyvien tapahtumien selvittäminen oli paljolti Arlen Specterin tehtävä. Hän oli 32-vuotias syyttäjä Philadelphiasta. Kun Specter aloitti työnsä tammikuun puolivälissä, hänellä oli käytettävissään FBI:n tutkinnan tulokset. Niiden mukaan ainoa ampuja oli Lee Harvey Oswald, joka oli ampunut 3 laukausta kirjavaraston 6. kerroksen ikkunasta. Luodeista 2 oli osunut presidentti Kennedyin ja 3. haavoittanut Texasin kuvernööriä John Connallia. Epämääräisissä päätelmissä ei kuitenkaan ollut huomioitu tapauksen lukuisia yksityiskohtia. Specterin tavoitteena oli selvittää perin pohjin noiden 6 sekunnin tapahtumat Dallasissa. Ensisijaisen tärkeää oli ratkaista presidentin ampumahaavoihin liittyvät kysymykset. Joitakin tunteja salamurhan jälkeen presidentin ruumis lennätettiin Washingtoniin. Ruumiin avaus tehtiin samana iltana Bethesdan laivastosairaalassa. Virallinen ruumiin avauspöytäkirja on päivätty 24. marraskuuta. Sen mukaan Kennedyin osunut luoti oli mennyt sisään niskasta ja tullut ulos kurkusta. Dallasin patologit olivat kuitenkin päätelleet toisin 22. marraskuuta. They see this bullet wound, which appears to be an entry wound in the upper shoulder area. Dr. Humes probes the wound with his pinky and apparently could feel the end of the track of a bullet. This created quite a mystery for the autopsy doctors on the night of the 22nd, because you have an entry hole of a bullet, which seems to end, and no bullet in the body. Mysteeri näytti selviävän, kun ruumiin avauksessa mukana olleet 2 FBI:n agenttia kertoivat löytäneensä luodin presidentin paareilta Parklandin sairaalassa, jonne ammuttu presidentti oli kiireesti kuljetettu. Doctors then concluded that that particular bullet was the bullet which had entered through the hole in Kennedy's upper shoulder area and had been pressed out during external cardiac massage. Seuraavana aamuna pääpatologi James Humes soitti Dallasin kirurgeille kysyäkseen presidentille tehdystä henkitorven avausleikkauksesta. It was not until the next morning did Humes learn for the first time that the incision was made through an existing bullet hole. Wow. At that point, Humes recognized for the first time that he had just performed the autopsy on the President of the United States, and neither he nor any of his associates had looked at one of the bullet wounds. Myös uusi ampumahaava oli selitettävä, joten pöytäkirja piti kirjoittaa uusiksi. First themselves on the day after the assassination, after the body was beyond their control, beyond their ability to inspect, and inferred then the course of a bullet from back to front, exiting out the front. Näillä patologien ohjeiden mukaan laadituilla kuvilla kuvattiin presidentin ruumiinvammoja. Tässä piirroksessa luoti menee sisään niskasta. Luodin sisäänmenokohta on kuitenkin kiistetty. Photographs of Kennedy's jacket and Kennedy's shirt indicated that there was a bullet hole almost 6 inches down from the collar in Kennedy's back. Specter huomasi pian ruumiin avauspöytäkirjaan sisältyvät ongelmat. Miten yläviistosta ammuttu luoti on voinut osua presidenttiä selkään ja tulla ulos hänen kurkustaan? In March 1964, Specter was starting to ask the questions that the commission's critics would ask later on. What is the evidence that the bullet went through? Is it solely based on the fact that they couldn't find a bullet in the body, therefore it must have gone through? Do we have direct evidence?
Löytääkseen vastaukset kysymyksiin Specter pyysi nähdä presidentin ruumiista otetut valokuvat ja röntgenkuvat. Huhtikuun lopulla hän kirjoitti komission neuvonantajalle Rankinille. Presidentin ruumiin avauksen valo- ja röntgenkuvia on välttämätöntä tutkia seuraavista syistä. Komission on todettava varmuudella, tulivatko laukaukset takapäin. Lisäksi komission on todettava varmuudella, tulivatko laukaukset yläviistosta. Ruumiin avaukseen liittyvä materiaali oli kuitenkin jo Kennedyn perheen hallussa. Robert Kennedy and members of the Kennedy family wanted the autopsy photographs and x-rays excluded because they didn't want the public to see as the last picture of President Kennedy being dead. Warren kieltäytyi antamasta kuvamateriaalia Specterin käyttöön. Kompromissina hän suostui käymään kuvat läpi itse. View the autopsy photographs. He was the only member of the commission and the commission staff that did. He said in his memoirs that they were so gruesome that he couldn't sleep at night after looking at them. Warren just was shocked at their gruesome quality and decided that this wasn't necessary for anybody else to see. Warren päätti, ettei kuvamateriaalia sisällytetä komission selvitykseen. Päätöksen vuoksi presidentin ampumahaavojen arvoitus jäi ratkaisematta. They were totally confused as exactly what they were dealing with in terms of the without the autopsy photographs and x-rays, they had no real indication of where the bullet holes were. Kuinka komission avustajat saattoivat siis rekonstruoida ampumistapahtuman? Specterillä oli yhä käytössään Zapruderin filmi, visuaalinen tallenne salamurhasta. 18,3 kuvan sekuntinopeudella pyörivä filmi tarjoaa samalla sekunnin tarkan ajoituksen murhapäivän tapahtumista. But of course, unless you're looking at the shot that hit the president in the head at frame 313, in which it's obvious that he's been shot, when he or Governor Connally were hit by other projectiles was much more subjective. You didn't see them go, ah, I'm hit. Myös Texasin kuvernööri John Connally, joka istui suoraan Kennedyn edessä, haavoittui luodeista. This is really a reconstruction of what must have happened. Lääkärit totesivat luodin osuneen Connallyn selkään, läpäiseen rintakehän ja murtaneen viidennen oikeanpuoleisen kylkiluun. Sitten se oli osunut kuvernöörin oikeaan ranteeseen murskaten värttinäluun ja jatkanut matkaa oikeaan reiteen, johon se teki pintahaavan. Komission lakimiehet tutkivat filmin kuva kuvalta koettaessaan määrittää laukausten tarkan järjestyksen. Pian he huomasivat, että Connallyn haavoittumiseen sisältyi ajoitusongelma. Ballistics and weapons experts indicated that in order for the supposed assassin at the school book depository to pull the trigger, reload, and pull the trigger a second time took a minimum of 2.3 seconds if he was also looking in the scope. The 2.3 seconds interpreted to 42 frames between one shot and another one. Kun filmi etenee kuvaan 225, presidentti tulee näkyviin kyltin takaa ja vie käden kurkulleen. Sen sijaan kuvernööri Connally ei näytä vielä haavoittuneen. Connally reagoi luotiin vasta kuvassa 238. Tämä merkitsisi, että miehiin osui kaksi eri luotia, mutta alle 42 kuvan välein. And if that were the case, it meant that you had to have two shooters, not one. Koska konkreettista näyttöä toisesta ampujasta ei ollut, komissio oli vastahakoinen harkitsemaan salaliiton mahdollisuutta. Silloin Specter ehdotti toista teoriaa. Jospa sama luoti osui kumpaankin mieheen. Niin sanottu yhden luodin teoria ratkaisi paitsi ajoitusongelman myös ruumiinavaukseen liittyvät epäselvyydet. Revised autopsy, which has a bullet emerging from President Kennedy's throat, creates a question. What happened to the bullet? There's a real evidentiary problem there. That problem is solved by the single bullet theory. Specter piti teoriaa loogisena, mutta muiden mielestä se ei ollut uskottava. Didn't think it fit the evidence. The staff didn't think it. Even members of the commission doubted
that theory would hold water. Kuvernööri John Connally tarjosi vakuuttavimman argumentin teoriaa vastaan. Haastattelussaan 3 päivää salamurhan jälkeen Connally kuvaili murhapäivän tapahtumia. I heard a shot. I turned to my left. I was sitting in the jump seat. I turned to my left to look in the back seat. The president had slumped. He had said nothing. Almost simultaneously, as I turned, I was hit. And I knew I'd been hit badly. 21. huhtikuuta 1964 kuvernööri Connally tuli vaimonsa kanssa Washingtoniin, jossa he katsoivat Zapruderin filmin. Samana päivänä kuvernööri antoi todistajalausuntonsa komissiolle. And Governor Connally unambiguously said at that point that it was clear to him that he was not hit with the first bullet that hit the president. Komission avustajat ymmärsivät Connallyn lausunnon merkityksen. 6 päivää myöhemmin Norman Redlich kirjoitti J. Lee Rankinille. Selvityksessä tulee lukemaan, että ensimmäinen luoti osui presidenttiin, toinen kuvernööriin ja 3. tappava luoti presidentti Kennedyin. Mutta kuten Redlich totesi, tätä teoriaa ei ollut testattu. Hey, we don't know what actually happened. We don't know if when we say that Connally got hit by a separate bullet or didn't get hit by a separate bullet, if it's going to be shown to be impossible. Tuntematon tekijä oli tammipuu, joka hetkellisesti peitti näkyvyyden 6. kerroksen ikkunasta. To do that, we're going to have to go back to Dealey Plaza and rehearse the assassination all over again. 24. toukokuuta 1964 komission lakimiehet lavastivatkin FBI:n avustuksella Dealey Plazan tapahtumat. Kirjavaraston 6. kerroksen ikkunasta aseasiantuntija kuvasi näkymän Oswaldin kiväärin tähtäimen läpi. Ryhmällä oli käytössä samanlainen auto kuin presidentillä ja sitä ajettiin Zapruderin filmin esittämällä tavalla. Loppupäätelmä oli, että tammi peitti näkyvyyden ikkunasta tielle kuvasta 166 kuvaan 210. Having found that there was no clear shot at Zapruder frame 198 or 199, the commission reversed itself and moved for the first time in the direction of the much vaunted single bullet theory. Samana iltapäivänä Specter koetti yhdessä FBI:n agenttien kanssa määrittää luodin kulkureitin Kennedyn ja Connallyn läpi. Tulokset jäivät epämääräisiksi. There's no point in trying to laboriously to reconstruct which way the bullet was going and who it might have hit at what point and when, if you don't even know where the wounds were, and they didn't know at that point, and we don't really know now. Viikkoa myöhemmin Specter esitteli tuloksensa. Hänen päätelmänsä oli, että presidentin selkeään osunut luoti oli luultavasti osunut myös kuvernööri Connallyin. Specterin mukaan Connallyn reaktio osumaan oli vain ollut myöhästynyt. Komission enemmistö ei ollut vakuuttunut. Kesäkuun alussa Warren ja Rankin lensivät Dallasiin kirjaamaan Jack Rubin lausunnon. Specter osallistui matkaan. Kirjavarastossa nuori syyttäjä esitti perustelunsa korkeimman oikeuden presidentille. If one rifleman couldn't fire those bullets, they then had to say, okay, there was a second assassin and we don't know his name. Well, certainly the Warren Commission didn't want to go into that latter course. On uskottu, että komission päätelmiin vaikutti se, että salaliiton mahdollisuus haluttiin sulkea pois. Redlichin muistiossa 27. huhtikuuta todetaankin. Tarkoituksenamme ei ole esittää tapahtumia ehdottoman täsmällisesti, vaan pelkästään vahvistaa hypoteesia ja päätelmiä, joiden mukaan Oswald oli ainoa salamurhaaja. 24. marraskuuta 1963 luoti muutti jälleen historian kulkua. This is the basement floor of the Dallas City Hall, and that's a scuffle. Lee Harvey Oswald, joka oli ainoa presidentti Kennedyn murhasta epäilty henkilö, ammuttiin Dallasin poliisilaitoksen autotallissa, kun häntä oltiin siirtämässä piirikunnan vankilaan. Ampuja oli Jacob Rubinstein, paikallisen striptease-klubin omistaja, joka tunnettiin nimellä Jack Ruby.
Toisin kuin presidentin salamurhassa, tapahtumista ei ollut epäselvyyttä. Ruby teki tekonsa yli 100 toimittajan ja poliisin läsnäollessa. Kiistely siitä, miksi Ruby murhasi Oswaldin, jatkuu kuitenkin yhä. I think it's likely that there were two shooters in the plaza, and therefore it's more likely than not that Ruby killed the assassin as part of the overall plot. Millaisesta salaliitosta oli kyse? Moni uskoo, että Rubin tausta osoittaa suoraan mafian suuntaan. The commission did not adequately investigate Ruby's ties to organized crime. In fact, they relied on organized crime figures to tell us that Ruby had no connection to organized crime. He was run out of Chicago by mob figures, and in Dallas, where he was working, he had close associations with mob figures. Rubin puhelintiedot salamurhaa edeltäviltä viikoilta paljastavat kiinnostavia yhteyksiä. Tiedot olivat jo Warrenin komission käytössä, mutta myöhemmin kongressin tutkintaryhmä pääsi perehtymään niihin paljon paremmin. Then we went back and identified who he was calling. He was making phone calls to major mafia figures across the United States, including Barney Baker in Hoffa's organization, Dave Yarris and Lenny Patrick, two mafia hitmen, and Nofio Pecora, who was a lieutenant in Marcello's organization in New Orleans. Komissio selitti puhelut niin, että Ruby oli yrittänyt selvittää kiistaansa viihdetaiteilijoiden liiton kanssa. It's true that Jack Ruby was having labor problems at his club, but why would someone as lofty in the Teamster structure as Barney Baker, Jimmy Hoffa's personal strong-arm man, take the trouble to bother with Ruby? Kongressin salamurhaa tutkinut komitea kiinnitti huomionsa erääseen Rubin puheluun lokakuussa 1963. Puhelu liitti hänet epäsuorasti louisianalaiseen rikollisjohtajaan Carlos Marcelloon. Marcelloa pidettiin yhtenä mafian historian keskeisimmistä ja pahamaineisimmista hahmoista. Hän oli Kennedyn hallinnon järjestäytyneen rikollisuuden vastaisen kampanjan ensimmäisiä kohteita. Huhtikuussa 1961 oikeusministeri Robert Kennedy oli määrännyt Marcellon pidätettäväksi ja karkotettavaksi maasta. Mafiajohtaja oli päässyt takaisin Yhdysvaltoihin, mutta ajautunut pitkään oikeustaisteluun oikeusministeriön kanssa. Julkisesti nöyryytetty Marcello oli vannonut kostoa Kennedylle. There are two witnesses who've described a conversation with Carlos Marcello the year before the assassination, in which he talked of killing the president in order to end his problems with Bobby Kennedy, who was the attorney general. He said, "The dog will keep biting you if you only cut off its tail." Oswaldin liikkeet New Orleansissa kesällä 1963 viittasivat siihen, että hänellä saattoi olla yhteyksiä Marcelloon. Moni kertoi nähneensä Oswaldin, Guy Bannisterin ja David Ferrin seurassa. Näillä Castron kiihkeillä vastustajilla oli muutakin yhteistä. Kumpikin teki tutkimustyötä Marcellon asianajajille. Bannister's secretary, Delphine Roberts, told me that she'd seen Oswald on several occasions with Bannister and with Ferry. And that Bannister had once told her, "It's all right. Oswald's working with me." Näistä ilmeisistä yhteyksistä huolimatta Warrenin komissio ei pitänyt vakavasti otettavana vaihtoehtona, että mafia olisi murhannut presidentin. They never gave credence to the fact that Oswald had organized crime associates, so that didn't figure into it. Mikäli Rubin teot eivät olleet osa salaliittoa, miksi hän sitten surmasi Oswaldin? Komissio hyväksyi Rubin väitteen, jonka mukaan hän oli toiminut hetken mielijohteesta. Hän oli halunnut säästää Jacqueline Kennedyn raskalta matkalta Dallasiin Oswaldin oikeudenkäyntiin. There is a lot of circumstantial evidence suggesting that he was stalking Oswald. He was certainly there on multiple prior occasions when Oswald was being displayed in the police department. Salamurha-iltana televisiokamerat olivat kuvanneet Rubin väijyskelemässä Dallasin poliisilaitoksen käytävillä. Hän oli läsnä myös Oswaldin tiedotustilaisuudessa. Seuraavana päivänä Jack Ruby palasi poliisilaitokselle ottamaan selvää, milloin Oswald kuljetettaisiin piirikunnan vankilaan. Three times he was going to be near where Oswald was. He himself acknowledged that he had a gun, at least in one of those situations.
On the whole, the evidence indicates that that was not an act, an impulsive act, but it was a deliberate act to assassinate him. Aluksi Ruby kieltäytyi kertomasta, miten hän oli päässyt poliisilaitoksen kellarikerrokseen. Myöhemmin hän väitti vain kävelleensä Main Streetin ajoluiskaa pitkin alas, muutamia sekunteja ennen kuin Oswald tuotiin ulos. Kaksi sisäänkäyntiä vartioinutta poliisia kuitenkin kiisti Rubin väitteen. Kumpikin vannoi, ettei kukaan ollut kävellyt heidän ohitseen. Warrenin komission avustaja Bert Griffin piti asiaa hyvin tärkeänä. Hän alkoi pian epäillä ylikonstaapeli Patrick Deanin kertomusta. Dean oli vastannut kellarikerroksen turvatoimista ja hän oli väittänyt Rubin tulleen sisään ajoluiskaa pitkin. One point Griffin became so frustrated that he stopped the testimony in mid-flow, sent the stenographer out of the room and told Dean that he knew he was lying. Dean suuttui ja vuosi tarinan lehdistölle. Kuultuaan yhteenotosta Earl Warren nuhteli Griffinia ja komensi hänet takaisin Washingtoniin. The staff were trying to resolve the discrepancies in this matter, and they just didn't get the support they should have had from Chief Justice Warren in trying to do so. Lopulta komissio hyväksyi Deanin selvityksen ja totesi raportissaan Rubin tulleen poliisitaloon luultavimmin ajoluiskan kautta. 15 vuotta myöhemmin edustajainhuoneen tutkijat hylkäsivät teorian ja esittivät omansa. Ruby oli päässyt kellarikerrokseen vartioimattomasta ovesta läheltä poliisilaitoksen takasisäänkäyntiä. Tärkeämpi kysymys, auttoiko joku häntä, on jäänyt vaille vastausta. The answer is we will probably never know how Ruby got into the basement. I will say to you that the commission made a judgment that the fact of the assassination of Oswald was serendipitous. Is not the only conclusion that can be drawn from the same evidence that they had. Ruby itse myönsi, ettei totuus hänen tekonsa syistä paljastu milloinkaan. Syyskuussa 65 hän antoi haastattelun dallasilaiselle televisioasemalle. The world will never know the true facts of what occurred, my motives. In other words, I'm the only person in the background that knows the truth pertaining to everything relating to my circumstances. It's interesting. We didn't say there was no conspiracy. We said we've looked, we haven't found one. We don't think it was there. Komissiota on arvosteltu myös siitä, että se havaitsi näyttöä salaliitosta, mutta ei tutkinut asiaa tarkemmin. Commission's failure to investigate the Odio incident indicates how determined they were to limit the scope of their investigation, to block out any possibility of a conspiracy. Vuonna 1963 Silvia Odio oli 23-vuotias Kuuban pakolainen, jonka isä oli osallistunut Fidel Castron vastaiseen taisteluun. Eräänä iltana syyskuun lopulla kolme miestä, kaksi latinalaisperäistä ja yksi yhdysvaltalainen tulivat yllättäen Silvia Odion asunnolle Dallasiin. The two Latins gave their war names, the names they were using in secret anti-Castro operations, as Leopoldo and Angelo. The third man, the young American, they introduced as Leon Oswald. Odion mukaan Leopoldo pyysi häntä auttamaan varojen keräämisessä Castron vastaisiin operaatioihin. Leon Oswald ei puhunut mitään. Kun epäilevä Odio kieltäytyi tarjouksesta, miehet nousivat autoon ja ajoivat pois. Kaksi päivää myöhemmin Leopoldo soitti Odiolle. And Leopoldo said, and this is in Odio's testimony, you know that American who was with us? He's an ex-marine and an expert marksman. He's kind of nuts. He says we Cubans don't have any guts. He says we should have shot Kennedy after the Bay of Pigs. Nähtyään Lee Harvey Oswaldin televisiossa Kennedyn murhan jälkeen Odio tunnisti hänet heti vaitonaiseksi mieheksi, joka oli käynyt hänen asunnollaan kaksi kuukautta aiemmin. Mikäli Odion kertomus piti paikkansa, sillä oli selvästikin suuri merkitys. If that was Oswald and what she says recollects about it was true, I cannot think of an innocent explanation for it. I think it would indicate very clearly
a connection between Oswald and the anti-Castro Cubans. Komissio pyrki osoittamaan Odion kertomuksen vääräksi todistamalla, ettei Oswald, joka oli valmistellut matkaa Meksikoon, voinut olla Dallasissa kyseiseen aikaan. Todisteet Oswaldin olinpaikasta olivat kuitenkin epämääräisiä. Elokuun 1964 lopussa, kun tutkinnan loppuselvitystä valmisteltiin, komission neuvonantaja Rankin kirjoitti suoraan J. Edgar Hooverille. Komission työn kannalta on tärkeää, että rouva Odion väitteet joko osoitetaan oikeiksi tai kumotaan. Now the FBI came back to the Warren Commission just before the Warren report went to print to say that lo and behold they'd sorted the whole thing out. It was just a case of mistaken identity, that they'd found a witness who had been to Silvio Odio's house at the relevant time. Todistaja oli Lauren Hall, kuubalainen vapaustaistelija, jolla oli ilmeisiä yhteyksiä sekä mafiaan että CIA:han. Lauren Hall said that yes, it was he and two of his compatriots, a fellow named William Seymour and the other Lawrence Howard, who visited Silvio Odio that evening and asked her to help in anti-Castro activities. Komission loppuraportissa siteerattiin Hallin lausuntoa ja pääteltiin, ettei Oswald ollut käynyt Odion asunnolla. What the Warren Commission didn't do was reveal that the FBI subsequently questioned Lawrence Howard and William Seymour, both of whom denied that they had been to Odio's, and then went back to Lauren Hall, who admitted that he had concocted the story. Siinä vaiheessa tutkintaraportti oli kuitenkin jo julkistettu. Hallin lausunto siis kumottiin ennen kuin se oli painettu. Sen sijaan Silvia Odion kertomus on kestänyt usean tutkijan lähemmän tarkastelun. Näistä moni pitää sitä vahvana näyttönä salaliiton olemassaolosta. Because whether or not it was the real Oswald is beside the point. The fact that someone came to the door who looked like Oswald, who in fact linked Oswald to the Kennedy assassination, indicates that there was some kind of conspiracy in the making there prior to the assassination. Sekä Lyndon Johnson että Earl Warren olivat olettaneet komission selvityksen valmistuvan alkukesästä 1964, hyvissä ajoin ennen republikaanien ja demokraattien puoluekokouksia ja marraskuun presidentin vaaleja. It was wise to get it to the public before the elections of 1964. We understood for good and sufficient reasons that it was important to get the report out publicly as quickly as possible and at the same time do a good job. Warrenin alkuperäinen määräaika oli ollut heinäkuun ensimmäinen, mutta kesäkuun puolivälissä useimpien lakimiestyöryhmien työ oli vielä kesken. It soon became clear that we could not get a thorough job done if we had that kind of a deadline, and we lawyers so told Chief Justice Warren. There's no doubt but that the commission worked under a deadline. There's also no doubt but the fact that that deadline got moved at every point. Heinäkuun alussa suuri osa komission työntekijöistä oli palannut yksityisen sektorin työpaikkoihinsa. Vain kourallinen lakimiehiä oli jäänyt kirjoittamaan työlästä raporttia. 90-luvun puolivälissä presidentti Kennedyn arkistoja tutkinut komitea sai käsiinsä kymmeniä luonnoksia Warrenin komission raportista. Itse tutkintatyöhön vähän osallistuneet komission jäsenet olivat ottaneet pääroolin ja tehneet komission lopulliset päätelmät. Kun paine raportin viimeistelemiseksi oli kasvanut, komissio oli jakautunut kahtia. Kahtia jaon aiheuttaja oli senaattori Richard Russell, vanhoillinen demokraatti, joka aluksi oli kieltäytynyt työskentelemästä Warrenin alaisuudessa. No respect for Warren. He didn't want to serve on the Warren Commission with Warren. He resented the fact that it was called the Warren Commission. He felt that he was and he was of equal power in Washington. Näiden kahden miehen välit olivat hiertäneet jo moneen otteeseen. Helmikuussa Russell oli harkinnut jopa eroa komissiosta ja laatinut erokirjeenkin. Ampumistapahtuman lavastamisen jälkeen Warren oli hyväksynyt vastahakoisesti yhden luodin teorian. Se oli välttämätöntä, mikäli komissio halusi pitäytyä yhden ampujan teoriassa. Russell ei kuitenkaan ollut vakuuttunut. Russell and
other members of the commission disagreed with the single bullet theory and were unwilling to sign a report which contained that theory. Syyskuun alussa Russell, senaattori John Sherman Cooper ja kongressiedustaja Hale Boggs lensivät Dallasiin tutkimaan murhapaikkaa. Istuessaan sala-ampujan oletetussa lymypaikassa Russell ymmärsi komission näkemykseen sisältyvät ongelmat. Russellin vastalauseet kirjattiin virallisesti pöytäkirjaan. Russellin kirjasto julkaisi asiakirjan 90-luvun lopulla. Russell pointed out that he would not subscribe to the single bullet theory. First, because Governor Connally was adamant that he was not hit by the same bullet which hit Kennedy. And secondly, that Russell's study of the Zapruder film indicated to him that they were hit by separate shots. Komissio jakaantui kahtia. 4 jäsentä kannatti teoriaa, 3 vastusti sitä. Again, we have to get back to the clock ticking away, the election coming up, that demands from the White House that this report be finished. And suddenly they're stuck with the thing. It comes down to very simple. Either all inspectors' theory is accepted, or we have to say that there are 2 riflemen. 18. syyskuuta 1964 komissio piti viimeisen kokouksensa sotaveteraanien rakennuksen kokoushuoneessa. Tuolloin Russell esitti eriävän mielipiteensä kirjallisena. Senator Russell had proposed that his dissent be recorded in a footnote to the Warren report. Puheenjohtaja Warren vaati kuitenkin yksimielistä päätöstä. It was very important for him, especially in this context when he interpreted the role of the commission as quelling rumors, assuaging doubts about other possibilities in the Kennedy assassination, that some commission member not go on record as saying, well, I'm not entirely convinced. Even with the unanimous commission decision, there is speculation, there is criticism. And if by chance any one of the 7 of us had publicly disagreed and written a minority view, that would have enhanced the criticism and condemnation of the Warren Commission. Warren ehdotti ratkaisuksi loppuraportin sanavalintojen pehmentämistä. Basically had a battle of adjectives with Warren, who wanting to use the, that it was compelling, and other people saying, well, it's not that compelling. And eventually, like lawyers do, they came to a compromise. Kompromissina päädyttiin adjektiiviin vakuuttava. Näin tutkintaraportin päätelmäksi tuli. Asiantuntijat ovat löytäneet vakuuttavaa näyttöä siitä, että sama luoti, joka lävisti presidentin kurkun, haavoitti myös kuvernööri Connallia. Russell ei ollut vakuuttunut, mutta tyytyi siihen, että hänen eriävä mielipiteensä merkittiin pöytäkirjaan. At the very beginning, they knew that they had the obligation to make a record for the history of the country. And they agreed among themselves that every executive session would be taken down in shorthand with the court reporter. Pöytäkirjamerkintää Russellin kannasta ei kuitenkaan ole löytynyt. Here is a document that purports to be a summary of the final meeting of the Warren Commission. The problem is that it isn't consistent with the minutes that were taken at previous meetings. Päältä katsoen tämä asiakirja näyttää olevan sanatarkka kokouspöytäkirja. Puhemies sanoo, julistan kokouksen alkaneeksi. Seuraavilla sivuilla kuitenkin vain selostetaan keskustelua hallinnollisista asioista. Russellin eriävää mielipidettä ei mainita. This seems extraordinary in light of the fact that a United States senator and a member of the commission specifically stated that he had forced the session for precisely that purpose, to record his doubts about the single bullet theory. Mitä tapahtui komission viimeisen kokouksen pöytäkirjalle? Edes Gerald Ford, komission ainut elossa oleva jäsen, ei ole varma.
Well, I don't know what the stenographers or the secretaries wrote. I can't give you an answer to that. They were doing whatever they were supposed to do under the direction of the Chief Justice. Vuonna 1968 tutkija Harold Weisberg löysi komission asiakirjojen joukosta tekaistun kokouspöytäkirjan. Myöhemmin Weisberg oli kirjeenvaihdossa Russellin kanssa. Senator Russell was aghast when I gave him the proof that there was no transcript of that session. He couldn't believe that such a thing could happen in this country, and of course he didn't think it would happen to him. And I think he never spoke to Lyndon Johnson after that another day of his life. Hävittikö Warren aidon pöytäkirjan salatakseen Russellin eriävän kannan? Vuonna 1997 salamurha-arkistoja tutkinut komitea yritti tämän ohjelman tekijöiden pyynnöstä löytää puuttuvan pöytäkirjan. Sitä ei löytynyt. Kansallisarkiston mukaan komission asiakirjojen joukossa ei tiedetä olleen sanatarkkaa pöytäkirjaa kokouksesta, joka pidettiin 18. syyskuuta 1964. 24. syyskuuta 1964, 10 kuukautta salamurhan jälkeen, Warrenin komissio saapui Valkoiseen taloon esittelemään työnsä tulokset presidentti Johnsonille. When Chief Justice Warren handed the president this great big tome, the president is said to have remarked, it's very heavy. Well, of course it was physically very heavy, which is presumably what he meant, but it was heavy in another sense, in that so many of the certainties, the apparent certainties in the report have turned out to be not so certain after all. Vaikka selontekoa aluksi ylistettiin valtalehdistössä, se joutui pian ankaran kritiikin kohteeksi. Riippumattomat tutkijat kävivät tarkkaan läpi 26-osaisen todistusaineiston ja löysivät vakavia virheitä komission perusteluista. Komission jäsenistön enemmistö ei puolustautunut arvostelua vastaan. Warren jatkoi korkeimman oikeuden presidenttinä vuoteen 1969. Hän ei enää puhunut julkisesti komission työstä. Warren wasn't the sort of person that agonized over decisions that he made after he made them. I believe that Earl Warren went to his grave thinking that in this case he would do it all over again exactly the way that he did. Sen sijaan Richard Russell jatkoi jälkipuheita sekä yhden luodin teoriasta että päätelmästä, jonka mukaan Oswald oli toiminut yksin. Atlantalainen televisioasema haastatteli häntä vuonna 1969. But I say I am not completely satisfied in my own mind that it, he did plan and commit this act altogether on his own without consultation with anyone else. And that was what a majority of the commission wanted to find. 70-luvun puolivälissä Chapruderin filmi esitettiin ensi kertaa julkisesti ja samaan aikaan paljastui, että CIA oli yrittänyt murhata Fidel Castron. Hallituksen oli pakko avata salamurhan tutkinta uudelleen. Vuonna 1979 kongressin edustajainhuoneen tutkintakomitea ilmoitti, että John F. Kennedyn murhan takana oli todennäköisesti ollut salaliitto. Komitean kanta perustui osittain Dallasin poliisin radioliikenteen nauhoituksiin, eli todistusaineistoon, jonka olemassaolosta Warrenin komissio ei ollut tiennyt. Asiantuntijat löysivät nauhoilta ääniimpulsseja, jotka mitä ilmeisimmin olivat laukauksia. He päättelivät, että yksi laukauksista oli ammuttu nurmikumpareelta. Warrenin komission tavoin edustajainhuoneenkin komitea joutui arvostelun kohteeksi. Do I stand by the findings of our acoustics experts? The answer is yes. I think it's the most credible evidence we have. Is it absolutely the truth? You can't say that. Anyone that tells you there's no doubt in any of these issues is not telling you the truth. Yksi epäselvimmistä asioista oli Kennedyn ruumiin avaus. Vaikka kongressin alainen komitea tutki valokuvat ja röntgenkuvat, se ei kyennyt ratkaisemaan kiistaa ampumahaavojen laadusta ja sijainnista. Lääketieteellisessä todistusaineistossa onkin monen tutkijan mielestä runsaasti ristiriitaisia tietoja. The questions about the shooting itself, the forensic questions, haven't yet been answered, and they're never now likely to be, not least because of the lousy handling of the president's autopsy. Entä yhden luodin teoria?
Vuosien mittaan tätä komission kiistanalaisinta päätelmää on monesti yritetty todistaa sekä oikeaksi että vääräksi. I don't think the single boat theory was ever disproved, and I don't think it was ever proved. I think it still exists today as it existed when it was formulated by Arlen Specter as a very elegant hypothesis that could explain how one person did all the shooting, but it's not clear that it represents the events that actually happened. At the present time, I don't think anybody can say with any reasonable degree of certainty what happened in Dealey Plaza on November 22nd. The contradictions in the evidence, the ambiguities in the evidence, all of this dictates a kind of agnostic position. Monet murhaa koskevat viralliset asiapaperit pidettiin salassa yli 30 vuotta. Vuonna 1994 kongressi perusti erityisen lautakunnan avaamaan näitä arkistoja. John Thunheim toimi lautakunnan puheenjohtajana. There are so many unanswered questions about this event. I like to liken it to a giant jigsaw puzzle that has a lot of pieces missing. What the review board has done is find a lot of those pieces and put those pieces in, but there are a lot of pieces that are lost to history, and we're never going to find them, I don't think. Uskomatonta kyllä, valtion omat tiedusteluelimet hävittivät todistusaineistoa tahallisesti. In the Warren Commission report, insofar as it says, we had all the help from all the agencies of the government. It's just not true. They thought they had it. In fact, they didn't. If the CIA had been intent upon covering up something, they could. And there's nothing anyone in the world can do about it in the short term. You can't walk into CIA headquarters and say, show me all your files. I mean, there's of course millions of files there. You wouldn't even know where to look. And the most secret things are not in files anyway. They're only in the heads of the few people involved. So the alternatives to relying to a great extent upon the FBI and the CIA, there were no alternatives. Miten historian pitäisi arvioida Warrenin komissiota? Joidenkin mielestä se salaili totuutta tarkoituksellisesti. Jotkut taas eivät näe epäilyttäviä motiiveja komission toiminnassa. I don't think that the Warren Commission as a kind of official body to mislead the public. I think that's very simplistic. I think the commission did the best job that it could under the circumstances. But I don't think that that should be regarded as an excuse for the commission's failings, nor is it an endorsement of the commission's findings. I think most of the people on the commission and the staff were people of goodwill. I think they were limited by the political realities of the time. Kenties komissio epäonnistui poliittisten tarkoitusperiensä vuoksi. I think the members of the Warren Commission were all honest men. It was their mission that was corrupt. And the mission was corrupt from the day they received it, and that was to have a report out by election time that restored stability to the country. The Warren Commission had a bias that this was a non-political assassination. Oswald did it alone. It's absolutely clear that that bias was operative throughout everything they did, and that in some fundamental sense, they didn't do their job. They did not answer the question properly. What happened at Dealey Plaza? Vaikka peittelyyrityksestä ei olekaan näyttöä, komissio on silti viime kädessä vastuussa salamurhaan yhä liittyvistä avoimista kysymyksistä. The tragic legacy of the Warren Commission is that we will, in all probability, always have to live with doubt about the questions that we want real answers to. The real answer, unfortunately, is we are not going to get the definitive answers. In fact, one of the great sadness about the Kennedy assassination is that's where we lost our innocence. We've suddenly now learned not to trust our government, in part because our government lied to protect us, and we don't need to be lied to protect us. We need the truth so we can make our own judgments.